Jumalan armoa ja rauhaa. Rauhaa. Ihana olla täällä Saarijärvellä. Me ollaan täällä ihan mukavalla porukalla, vaikka sä meitä ei välttämättä sinne kotiin nähäkään. Ja kiitetään siitä, että meillä on ollut mahdollisuus tulla Marja-Liisan ja Veikon kotiin tällä tavalla pitää tämmöistä ihanaa herätyskotikokousta. Tiedätkö, että kaikki kokoukset on kyllä herätyskokouksia? Ainakin pitäisi olla. Eikö vaan? Kun sä katsot tätä herätystä, niin silloin sä tiedät, että mulla on täällä sulle jotain asiaa. Eli tämä herätysnauhoitus toimii sen mukaan, että sä oot antanut omastasi. Ja on tullut jo monta vuotta, toistakymmentä vuotta. Nyt se käy samalla tavalla kuin aiemminkin, että sä voit soittaa numero 0600 10177. Ja sun puhelinlaskusta se peritään noin 12 euroa. Mutta sä voit käyttää myöskin omaa tilinumeroa ja sen numeron sä voit poimia sieltä ruudusta. Ja se, mitä mä haluaisin sun muistavan, kun sä tuet herätysohjelmaa, että se tukinumero, eli se viiden numero on 8028. Sitä tarvitaan siinä tapauksessa, jossa päätät antaa tukesi tälle kyseiselle ohjelmalle. Ja mä kiitän siitä tähän astisesta sinua, ennen kaikkea Jumalaa. Amen. Me mennään tästä sillä tavalla eteenpäin, että meillä on täällä ihana todistus. Ja mä pyydänkin tänne todistamaan Tiian, ja hän saa kertoa sitten ihan sen, mitä on Herra hänen elämässään tehnyt hänessä, hänen perheessään. Olen Kristianssonin Tiia Saarijärveltä ja olen kulkenut Pirkon tilaisuuksissa varmaan parinkymmenen vuoden ajan, kuunnellut Pirkon julistusta ja Jumala on monta kertaa kohdannut Pirkon kautta meidän perhettä. Ja kerron nyt sitten meidän perheestä tämmöiseen Jumalan ihmeitä, mitä on tapahtunut meidän perheen kohdalla. Tosiaan tapasin ensimmäistä kertaa mun mieheni, semmoinen olin joku 16-vuotias, liftasin ystäväni kanssa hänen kyytiin hän oli sitten rukoillut sen jälkeen siinä meidän sillan kohdalla Majakosken tiellä Saarijärven Tarvaalassa, että anna tuo tyttö minulle joskus puolisoksi, kun hän on aikuinen. Ja tein sitten omia mutkia. Mulla on kaksi poikaa sitten entisestä elämästä. Ja mä jossakin vaiheessa kyllä nuorena rukoilin Jumalalta, että näytä mulle mun tuleva puoliso. Ja hän näytti seuraavana yönä unen, missä mä näin Arvon just sen passikuvan, mikä hänellä sitten on, kun me tavattiin, niin oli siinä. Mutta meillä tosiaan ei ollut yhteisiä lapsia, ja mun mies sitten rukoili salaa, että hän saisi omia lapsia, ja mä olin hyvin ehdoton, että mä en halunnut. Mä olin ahistunut ja masentunut, ja mulla oli unettomuutta, ja mulle riitti ne kaksi poikaa siinä vaiheessa, mutta hän tosiaan ei kertonut siitä kenellekään ihmiselle, rukoili vaan salaa vuosia ja me ollaan nyt oltu naimisissa jo 14 vuotta. Ja mä sitten kerran istuin sohvalla meidän olohuoneessa ja katoin Pirkko herätysohjelmaa ja sieltä Pirkko sitten profeetoi sinne mun sohvalle. Mä tiesin, että se tuli mulle, koska tuli niin voimakas voima täältä ylhäältä mun ylleni. Se oli enemmän kuin mikään Pyhän Hengen läsnäolo, vaan se oli semmoinen niin kuin konkreettinen ihan voima. Ja siinä sitten Pirkko sanoi sanat, että sinulla on ollut ahdistusta, että Jumala tulee viemään sinut avarille vesille. Ja sen jälkeen mun elämä rupesi muuttumaan, että me löydettiin mun miehen kanssa yhteinen seurakunta ja me käytiin avioliittoleirillä ja siellä meidät siunattiinkin uudelleen avioliittoon ja sitten mä löysin sieluhoitaja itselleni, Jumala johatti ja mä rupesin eheytymään sitten itse. Kävimme sitten tuolla Uuraisten helluntaiseurakunnassa, siellä oli Pirkko julistamassa ja siellä Pirkko sitten profeetoi sinne penkkiin, että täällä on joku ihminen, joka on rukoillut lasta itselleen jo pitkään ja no mun mieshän otti sen sitten itselleen ja se oli todella iloinen siitä, että
että tulet saamaan sen lapsen, oli siinä. Ja samoihin aikoihin sitten meidän tuttava myös rukoustilanteessa sai profeetian, ihan ulkoa päin tuli semmoinen sana, että te tulette saamaan lapsen. Mä olin vähän sitten hämmentynyt näistä, koska mä en vielä siinä vaiheessa ollut ihan samaa mieltä. No sitten me mentiin kerran tänne Veikon tuvalle ja siellä tuli Pirkolta semmoinen sana, että mentiin mieheni kanssa siihen rukouspalveluun, että me saadaan tyttö. Ja sitten Jumala rupesi siinä vaiheessa mun sydämessä tekemään semmoista työtä, että mä sydän niin rupesi, semmoinen ihmeellinen rakkaus ja mun sydän rupesi murtumaan. Ja, että se ajatus rupesi kypsymään ja mulla tuli se vauvakuume sitten ja sitten tapahtui semmoinen ihme. Täällä istuu penkissä, tuu vaan Dinaa tänne, niin mä rupesin odottamaan Dinaa. Me saatiin tämmöinen ihana tyttö. Tässä se on nyt sitten 7 vuotta. Ja. Mä Dinaan nimen löysin Raamatusta. Mä luin kertomusta ja sitten mä ajattelin, että tuo on kaunis nimi ja se sopiikin, kun mun mies on tuomari, niin Dinaan nimi tarkoittaa oikeutta. Niin semmoinen. Ja mä sain semmoisen ihmeellisen voitelun sitten, kun nämä lapset syntyy, että mä olin niin ylionnellinen ja on edelleenkin, että semmoinen ihmeellinen hoitava voitelu laskeutui meidän perheen ylle. Ja no sitten mentiin jälleen tuonne Veikon tuvalle Pirkon tilaisuuteen ja siellä rukouspalvelussa tuli vielä sitten sana, että ei nämä tähän kuule jääkään, että vielä tulee yksi tyttö. Ja no sitten me saatiin vielä Liliin. Lili tuli sitten, eli 4. lapsi. Ja me ollaan saatu siitä edeskin päin profeetioita hyviä, mutta niitä mä nyt vielä kerro tällä kertaa, että jatketaan sitten. Joo, niin semmoinen tarina. Kiitos siitä, mitä kuultiin äsken. Jumala on ihmeitä tekevä Jumala. Ja rakas, nyt me rukkoillaan. Hallelujaa. Halleluja, Herra, kiitos ja kunnia ylistys. Herra, me ollaan tässä sun edessäsi, Herra. Me ollaan poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä tässä. Ollaan tällä paikalla. Ollaan kysyvinä, ollaan odottavina, Herra. Ja Herra, meillä on halu kohdata sinua. Meillä on, Herra, sydämme halu saada omaa elämään sinulta jotain erityistä ja uniikkia ja... Herra, sä voit puhua meidän sydämeen. Sä voit antaa meille sellaista jotain, mitä meidän sydän tällä hetkellä tarvitsee. Sinä olet valmistanut tämänkin päivän meidän elämään. Sä oot antanut meille armostasi kaikki synnit anteeksi. Ja tänäänkin me saadaan sanoa, Herra, älä ota pois minulta pyhä henkeäsi. Anna minulle uusi vahva henki. Varusta minut alttiuden hengellä, Herra. Ja kiitos, Herra, että kun me sinulta jotain anomme poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä, niin sinä vastaat ja sinä annat sen, mitä me anotaan, kun me anotaan uskossa laisinkaan horjumatta. Jeesus, kiitos, että sä kosketat erityisesti tuolla kotona ystäviä nyt siellä, kun ne istuvat, Herra, ja varmasti odottavat myöskin sinulta, Herra, jotain omaa elämään. Jeesus, sä voit paljastaa salaisuuksia. Sä voit tuoda esiin sellaisia asioita ihmisten elämässä, jotka on piilossa, piilotettu. Mutta sä sanot, Herra, että ne kaikki julki huudetaan katoilta päivän valolla tietoon. Herra, anna meidän olla aina rehellisiä ja avoimia sydämeltään, että me ei piilotella, sillä sinulta me ei voida, Isä, mitään piilottaa eikä salata. Kosketa siellä ystävää, joka on niin henkisesti väsynyt tällä hetkellä. Ja minä joudun sulle sanomaan, että sä oot väsynyt tähän tilanteeseen. Tähän tilanteeseen, että sä oot aivan niin kuin eristetty kokonaan muusta maailmasta. Vaikka näin on sun tilanteesi, ystävä, nyt Jumala näkee sinut. Jumala on sinun kanssasi. Hän antaa sulle varmuuden siitä, että... Vielä sinä saat iloita, vielä sinä saat riemulla riemuita. Kiitos, Herra, että tätä ystävää tuolla kotona tällä hetkellä kosketat.
Laske Herraa meidän sydämeemme sellainen kiitos ja ylistysmieli. Laske meidän sydämeen sellainen kiitosmieli, että me ollaan tänä päivänä Jeesus sun lapsias. Kuulutaan Jumalan valtakuntaan ja taivasten valtakunnan perheväkeen. Tänä päivänä, jos koskaan, Herra, se on niin tärkeää, että meillä on varmuus siitä, minne me ollaan matkalla. Meillä on varmuus siitä, että kukaan ei riistä meiltä meidän voittopalkintoa. Ei akaimaan ääressä sitä kukaan voi tehdä. Sä oot tehnyt kaikki valmiiksi ja me kiitämme sinua ja ylistämme sinua, Isä, siitä kaikesta. Me ollaan valittuja täällä tässä tilanteessa nyt ja Herra on valinnut sinut siellä kotona. Herra, kuule meidän rukoukset. Ja kun kuuletaan anteeksi, niin Herra, rukoilemme tämän kansan puolesta. Tämän kansan puolesta. Me rukoilemme, Herra, että uskovat nousee Jeesuksen Kristuksen nimessä. Että uskovat nousee, Herra, sieltä alhaisuuden ja alemmuuden tilasta. Jumalan, Herra, sinun voimassasi. Herra, kiittämään ja ylistämään, ottamaan sitä paikkaa, mikä uskovalle kuuluu Kristuksessa Jeesuksessa. Herra, kiitosta oikein voimaannutat jokaisen uskovan. Sitä rukoilemme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos, Herra, että vaikutat meissä tänäänkin tahtomista ja tekemistä. Että, Herra, sinun hyvä pyhä tahtos tapahtuu meidän elämässä. Ja sinun puolesta rukoilee, että Herra, sua koskettaa siellä. Ja joudun sanomaan, sinun on aivan valtavat velkataakat. Sä oot ajatellut, että sä et tästä selviä. Sä oot jopa miettinyt, että teetkö sä itsellesi jotakin. Sä et nää pois päässyt tietää. Mutta Herra, kiitos, että voidaan tänään tämän ystävän puolesta rukoilla. Herra, että se apu tulee tavalla tai toisella. Kiitos, Herra, että semmoiset lukot ja säpit ja padot murtuu sun elämästä ja sä saat nähdä, että ei se sittenkään ole niin toivotonta. Ei se, tämä ole sittenkään läpi pääsemätöntä ja sellaista, mistä ei selvitä. Kiitos, Herra, siitä. Kiitos, Isä Jeesuksen nimessä. Kiitos, että olet meidän kanssa täällä ja siunaat meidän yhdessä olon. Kiitos, että sinä sen teet. Amen. Ennen kuin jatkan tähän Jumalan sanan paikkaan, mikä mulla täällä on tänään, niin sinullekin kerron, mitä sain ja mitä kuulin. Ja uskon sen tulleen Herralta tammikuun puolenvälin maissa. Ja keskellä yötä mä sain sen. Ja se sana, mä haluan sen sulle jättää, tutki tätä mielessäsi, tutki tätä tunnossasi, koskeeko se millä tavalla sinua. Eli se sana mulle sanottiin näin 3:40 yöllä. Seurakunnassa vallitsee voimattomuus sen tähden, että puuttuu kunnioitus. Mieti, ystävä, tätä. Onko meillä kunnioitetaanko me Jumalaa Jumalana, kunnioitetaanko me lähimmäistä, kunnioitetaanko me toinen toistamme? Kunnioittaako lapset vanhempia? Mietitään tätä. Mä en kuitenkaan tähän enempään tällä kertaa mene. Siihen samaan tilanteeseen Herra sanoi mulle jotain muutakin. Eli hän alkoi puhumaan, hän puhui minulle suunemilaisesta naisesta. Ja mä käyn sun kanssa tätä tänään Jumalan sanan valossa läpi. Sä tiedät, että Elia oli valtava profeetta. Ja Elia tavallaan, Elisa sai tavallaan niin kuin manttaalin Elian jälkeen palvelutyöhön, mutta sillä manttaalilla, että hän sai kaksinkertaisen voitelun. Ja me tiedetään, että siellä kun mennään nyt toiseen kuningasten kirjan ensimmäiseen tai toiseen lukuun, siellä kerrotaan, miten Elisa lähtee ja Elia lähtee mukaan sieltä Kilkalista. Ja Elia sanoo Elisalle, jättää hän, sillä Herra on lähettänyt minut Beeteliin. Mutta Elisa vastaa hänelle, niin totta kuin Herra elää, niin totta kuin sinun sielusi elää, minä en jätä sinua. He etenevät, menevät Beeteliin yhdessä.
Betelissä on profeta oppilaita tulee Elisan tykö ja sanovat, että tiedätkö, että Herra tänä päivänä ottaa sinun herrasi pois sinun pääsi ylitse. Hän sanoi, kyllä tiede, olkaa vaiti. Ja Elia pyytää Elisaa jäämään tähän, sillä Herra on lähettänyt minut Jerikoon. Mutta Elisa vastaa, niin totta kuin Herra elää, niin totta kuin sinun sielusi elää, minä en sinua jätä. Ja he jatkavat sitten vielä Jordanille. Ja sitten Elia otetaan pois tulivaunuissa ja tuliratsuissa. Ratsujen kerää se tulee heidän väliin siihen ja Elia otetaan sinne vaunuihin ja hän nousee siinä elävänä. Ja Elisa jää näkemään ja katsomaan, että miten hänet sitten otetaan pois. Ja Elia oli luvannut, että jos sä näet, tuo on vaikea toteuttaa tuo sun pyyntö, mutta jos sä näet, että miten minä täältä pois otetaan, niin se toteutuu. Ja niin hän sitten kävi, että se toteutui Elisan kohdalla. Mutta mä en siihenkään vielä sen enempää. Sitten täällä kerrotaan luvussa 4. Yhdenä päivänä Elisa menee Suunemiin. Ja siellä kerrotaan, että siellä Suunemissa on semmoinen nainen, joka on arvossa pidetty vaimo. Ja hän asuu siellä miehensä kanssa. Ja niin usein, kun profeetta kulkee sitten siitä heidän kodin kautta, niin hän pysähtyy siihen kotiin aterioimaan. Ja tämä arvossa pidetty vaimo ruokkii ja syöttää tätä Jumalan miestä. Eräänä päivänä hän sanoi sitten miehelle, että katsotta, mä oon kyllä huomannut, että hän, joka aina kulkee meidän kauttamme, on Jumala, pyhä Jumalan mies. Niin vaimo ehdottaa, että eikö voitaisiin muurata tuonne yläkertaan semmoinen pieni huone, yliskammio, ja pannaan sinne hänelle vuode ja pöytä ja tuoli ja lamppu, niin että hän tullessaan meidän luoksemme voi vetäytyä sinne. Eikö ihanasti ajateltu? Viisas vaimo. Hän halusi Jumalan miehen lepäävän siellä matkallaan, kun tulee meidän kohdalle ensin hyvin syötettynä ja sitten yliskammarien Jumala eteen neuvotteluun. Minullakin on monessa kodissa, etenkin yhdessä kodissa, avain. Mä saan mennä sinne koska vaan ja se on ollut mulla 20 vuotta. He antoivat minulle kotinsa avaimen ja sanoivat, että milloin tahansa sä, Pirkko, tästä kuljet, oot väsynyt, niin tule vaan nukkumaan, että mihin huoneeseen haluat. No aika harvoin mä oon sitä etuoikeutta kyllä käyttänyt, että on kyllä puheltu ensi puhelimessa, että ootteko kotona ja miten on, voiko tulla. Kun sitten eräänä päivänä Elisa poikkeaa sinne yliskammariin ja panee sinne maata, niin hän sanoo palvelijaa, hänen palvelijansa Kehasi sanoi, että, tai hän sanoi Kehasille niin päin, kutsu se suunemilainen vaimo. Ja hän kutsui hänet ja hän astui hänen eteensä. Niin hän sanoi Kehasille, eli se sanoi, että sano hänelle, katso, sinä olet nähnyt kaiken tämän vaivan meidän tähtemme, että voisinko minä nyt tehdä jotain sinun hyväksesi? No onko sulla jotain semmoista esitettävää kuninkaalle tai sotapäällikölle? Niin vaimo vastaa, että minähän asun heimoni keskellä. Tähän kohti kerron sulle, että mullakin menee hyvin lähelle tämä raamatun paikka. Eli siitä on jo kulunut hurumykket aika monta vuotta, kun minun kotiini tuli Oulussa aterioimaan ja ruokailemaan eräs eteläafrikkalainen pastori nimeltänsä Robert Svikvampaana. Hän oli tullut Suomeen tuomaan julistussanomaa. Hän oli siellä omassa kaupungissaan Malamuleelessa helluntaiseurakunnan perustaja veli ja siellä hän oli helluntaiseurakunnan saarnamies. Hän tuli sitten Suomeen tuomaan myöskin evankeliumia ja Jumalan sanaa ja silloin hän oli minun kodissani aterioimassa ja palveltavana. Mun nuorin poikani oli silloin koulun 5-6-vuotias ja hän siinä juoksenteli estakäsin. Niin ensimmäisenä tämä Robert sanoi, että tuo poika, tämä sun poikasi on äidin kohdusta kutsuttu. Mä tietenkin vähän, että koska mä olin saanut saman sanan. Ja sitten sanoi mulle, että mitä minä voisin tehdä sinun puolestasi ja hyväksesi, että poika sinulla jo on, minä huomaan sen, mutta mitä minä voisin tehdä sinun hyväksesi. Ja hän tätä niin kuin tavallaan kyselee siinä multa. Ja en minä siihen hänelle tietenkään mitään vastannut, yksi sitten sanoikin näin, että sen minä teen. Minä kutsun sinut
julistamaan Etelä-Afrikkaan. Ja niin sitten kävi, että mä olin 3 viikon julistusmatkalla siellä Etelä-Afrikassa tämän pastorin kutsumana. Jotenkin niin lähelle vaan meni tämä Raamatun paikka, kun tätä luin, että ajatella. Mitä minä voisin sinun hyväksesi tehdä? Onko sinulla jotakin esitettävää kuninkaalle tai sotapäällikölle? Mutta hän vastaa, minähän asun heimoni keskellä. Eikö siis voi tehdä mitään hänen hyväksensä? Eihän se vastaa, että tiedätkö, kyllä voi. Hänellä ei ole poikaa ja hänen miehensä on vanha. No, mitä silloin tapahtuu? Elisa sanoo, että kutsu hänet, ja kun hän kutsuu vaimon sinne, hän astuu ovelle, niin Elisa sanoo hänelle, tähän aikaan tulevana vuonna on sinulla poika sylissäsi. Ja hän vastaa, ei herrani, sinä Jumalan mies, älä petä palvelijatartasi. Kun herra alkoi puhumaan suunnimelaisesta naisesta, hän puhui tästä asiasta. Mitä tulee näinäkin aikoina paljon tapahtumaan, että Jumala antaa ilmi ennakkoon, puhuu lupauksen lapsista, jotka sitten syntyvätkin. Tähän aikaan tulevana vuonna on sinulla poika sylissäsi. Hän vastaa, ei herrani, sinä Jumalan mies, älä petä palvelijatartasi. Mutta vaimo tuli raskaaksi ja ensi vuonna siihen aikaan hän synnytti sitten seuraavana vuonna pojan. Niin kuin Elisa oli hänelle sanonutkin. Ja kun poika sitten kasvoi isoksi, niin tapahtui silleen eräänä päivänä, että hän menee isänsä tykö ja sen leikkuuväen luo. Ja hän valittaa, voi minun päätäni. Ja hän sanoo palvelijalle, että kanna hänet äitinsä luo. Ja poika kannetaan äidin luo ja hän istui äidin polvella siinä puolipäivään asti. Ja täällä sanotaan, että sitten hän kuoli. Äiti menee ylös, laskee hänet Jumalan miehen vuoteeseen, sulkee oven ja poika jää siihen yksiksen, sehän lähtee pois. No nyt kutsutaan tämä mies ja hän sanoo, että lähetä minulle palvelija omalle miehellensä ja aasintammani minä riennän Jumalan miehen tykö ja tulen heti takaisin. Mies ihmetteli, että miksi sä menet sinne tähän aikaan, että eihän nyt ole uusi kuu eikä sapatti. Ja vaimo sanoo, ole huoleti. Ja hän satuloi tämän aasintamman. Ja palvelijansa, ja hän sanoi palvelijalle, että aja yhä eteenpäin, äläkä keskeytä minun matkanne ennen kuin minä sanon sinulle. Ja kun hän lähtee ja tulee Jumalan miehen tykö sinne Karmel vuorelle, ja kun Jumalan mies näkee sitten hänet sieltä kaukaa, niin hän sanoi palvelijalleen Kehasille, että katso, tuohan on suunemilainen vaimo. Ja riennä häntä vastaan ja kysyi häneltä, että voitko sinä hyvin? Ja voiko miehesi hyvin? No entä poikasi? Voiko hän hyvin? Ja vaimo vastaa, hyvin. Tultuaan vuorelle, Jumalan miehen tykö, hän tarttui hän jalkoihin niin, että Kehasi astuu siihen, että yrittää työtää häntä pois, mutta Jumalan mies sanoo hänelle, että jätä hänet rauhaan, sillä hänen sielunsa on murheellinen. Herra on salannut sen minulta, eikä ole ilmoittanut sitä minulle. Hän sanoo, pyysinkö minä sinulta poikaa? Enkö sanonut, älä uskottele minulle? Silloin Elisa sanoo Kehasille, että fyötä nopeasti kupeesi ja menee, ota minun sauva kätteen ja menee. Jos kohtaat jonkun tielle, niin älä tervehe, äläkä puhu. Jos joku sulle puhuu, niin älä vastaa. Mene, älä puhu kenenkään kanssa, mene ja laita savvani pojan kasvoille. Jerikon muurin ympärikon kuljettiin, siinä oli ihan sama sääntö. Ei saanut puhua kenenkään kanssa. Piti vaan tehdä se työ, minkä oli Jumalalta saanut. Ei lörpötellä mitään. No Kehasi menee. Pojan äiti sanoi Elisalle, niin totta kuin Herra elää, niin totta kuin sinun sielusi elää, minä en jätä sinua. Nämä sanat oli tosi tutut Elisalle. Samalla tavalla hän oli Elialle vakuuttanut, niin totta kuin sinun sielusi elää, minä en jätä sinua. Ja nyt häneen verotaan ihan samoilla sanoilla. Minä en jätä sinua. No Kehasi on mennyt hänen edellänsä, pannut sauvan pojan kasvoille, mutta ei ääntäkään, ei kuulunut. Ja hän tulee takaisin häntä vastaan ja sanoi, että poika ei herännyt. Mitään ei tapahtunut.
Elis tulee huoneeseen ja katsoo poika makaa siellä vuoteellaan, hänen vuoteessaan kuolleena. No, hän tulee sisään, sulkee oven perässään, niin he jäävät kahden ja hän rukoili Herraa. Herra on kehottanut mua, kun mä menen jonnekin sairaalaan rukoilemaan tai jonnekin rukoilemaan jonkun puolesta. Mun pitää aina se huone tyhjentää. Jos mä menen sairaalaan ja siellä on muita omaisia tai muita ihmisiä, niin mun pitää sanoa, että voitko, ystävä, voitko hetkeksi mennä pois. Mä haluaisin olla täällä kahdelleen tämän potilaan kanssa tai tämän henkilön kanssa siellä kodissa. Eräs nainen soitti minulle ja sanoi, että Pirkko, että mun mieheni on vakavasti sairas. Sillä on ihan joku outo sairaus. Sen jalat on ihan niin kuin punaiset. Se ei pysty astumaan jalkapohjillaan ollenkaan. Että kun, voitko tulla tänne Kainuuseen minun mieheni puolesta rukoilemaan? Siinä kuitenkin selvisi sen puhelin aikana, että se vaimo ei ollut uskova, mutta hän pyysi kuitenkin miehensä puolesta rukoilemaan. Ja siinä sitten kohti rukoilen tämän vaimon puolesta ja hän siinä teki parannusta siinä puhelimessa ja halusi jättäytyä. Mulle täysin tuntematon nainen. Ja mä menen sitten, en tosin päässyt silloin sinne Kajaaniin, kun piti mennä, mutta menin sitten varmaan viikon päästä, ei ollut mitään mahdollista päästä. Ja kun mä olen menossa sinne, mä soitan, mä sanon, että mä oon nyt tulossa, että sopiko, että tuun, niin vaimo sanoi, että mun mieheni on sairaalassa. Sehän on ollut nyt sairaalassa monta päivää ja heillä oli juuri syntynyt pieni vauva, ihan niin kuin muutaman viikon ikäinen. Mä päätän, että oli miten oli, niin minä menen sinne sen miehen luoksen nytten ja ajoin sitten Kajani ja siellä sitten otin selville, missä tämä mies on ja pääsin hänen huoneeseen ja heti sitten huomasin, että olen oikeassa huoneessa, kun siellä oli lastenvaunut ja vaimo, äiti, nuori nainen. Siinä mä sanoin hänelle, että sopiko sinulle, että mä oon hetken sun miehesi kanssa kahdestaan. He lähtivät sinne käytävään ja tämä nuori mies, oliko vielä 30, ei ollut. Hänet oli letkutettu ja hän ei pystynyt puhumaan. Hänellä oli tämä hengitysputket ja hänen tilanteensa oli tosi huonoksi mennyt lyhyellä aikaa. Mutta hän ei ollut uskossa, tämä nuori mies. Ja siinä mä oon hänen sängyn vieressä ja sanon hänelle, että hei, että mä oon nyt tullut, että anteeksi, että mä en ehtinyt sun luokkos, olit vielä kotona, mutta mä oon nyt, että mä oon tullut sun puolesta rukoilemaan. Ja mä sanoin sille hänelle, että minä tiedän ja ymmärrän, että sä et voi mulle nyt puhua oikeasti mitään, mutta minä sanon sulle tässä nyt, ja jos sinä sydämessäsi näin toimit, se on totta Jumala edessä. Ja mä sanoin hänelle, että sano sydämessä Herralle, että Jeesus, että mä uskon, että sä oot Herra. Ja mä haluan tunnustaa sut omaksi Herraksi ja vapahtajaksi. Anna minun syntini anteeksi. Armahda minua. Minä uskon. Ja sitten mä jäin hiljaa odottamaan. Ja mä todellakin säikäin, koska hän yritti sanoa ja puhua ja sieltä tuli vaan pelkkää korinaa. Ja mä hetken ajattelin, että apua, että nytkö tämä loppu tähän. Mutta ei, hän yritti sanoa. Jonkun aikaa siinä olin hiljaa ja odotin, että hän saa puhua Jumalalle sydämessään. Ja sen jälkeen mä sanoin hänelle, että hei. Mä sanoin sen kaverin nimen, että Jeesuksen Kristuksen nimessä mä julistan kaikki sun syntisi anteeksi annetuiksi. Ota veli vastaan tää synnin päästö. Tää on totta sun kohdalla, kun sä sydämessä uskot. Mä tiedän, että sä voit ajatella jotenkin muuten kuin minä, mutta se ei haittaa mua ollenkaan. Näin minun piti kuitenkin tehdä. Ja vaimo tuli sitten sinne sisälle ja vaimon puolesta vielä rukoillaan ja lapsen puolesta myös. Ja tää veli jäi siihen sängylle. Mä lähdin, ajoin toiselle puolelle Kainuuta. Ja huomen aamulla, hyvin aikaisin aamulla, mulle soi puhelin, olisiko ollut 6 jotain aikoihin, vastaan puhelimeen, niin tämä sisko on siellä. Hän sanoo, että yhden aikaan yöllä mun mieheni lähti. Oli muutama tunti aikaa. Jumala tietää. Meillä ei ole lupa sulkea taivasta kenenkään kohdalta. Ja mä sydämessäni koin, että se aika oli juuri siinä hetkessä, että sinne hänen tykö piti mennä. Ja se, että mä tiesin, että mä oon siellä. Hän yritti jollakin tavalla jopa kommunikoida mun kanssani, joka oli tietysti tosi vaikeata, kun hänellä oli nämä hengitysputket.
mitä Elisa tekee. Hän ei voi jäädä, kun vaimo ei anna periksi. Hän sanoo, että hän niin kuin lähtee mukaan ja Elisa tulee sinne huoneeseen ja poika makaa hänen vuoteessaan kuolleena. Kun Elisa tulee sinne huoneeseen, hän sulkee oven ja he jäävät sinne kahden. Ja mitä hän alkaa tekemään? Hän alkaa rukoilemaan Herraa. Hän rukoilee siellä. Sen jälkeen hän nousee siihen vuoteelle, missä poika makaa. Tässä ei nyt selviä, kuinka vanha hän oli, mutta sanotaan, että oli kasvanut isoksi. Ja hän menee pojan päälle, laskee suun suun päälle, silmät silmien päälle, kädet käsien päälle. Ja hän kumartuu näin hänen ylitsensä. Ja sana sanoo, että kun hän kumartuu tämän kuolleen pojan yli, niin sen hänen ruumiinsa lämpenee. Sitten hän kulkee huoneessa edestakäsi ja rukoilee, varmasti huusi sydämestään Herran puoleen. Pyysi Jumalalta armoa tämän äidin elämään, että tämä poika saisi elää. Kun hän sitten on seuraavan kerran kumartuu hänen ylitsensä, sana sanoi, että poika aivastaa 7 kertaa ja sen jälkeen hän avaa silmänsä. Amen. Siis eittämättä suuri ihme tapahtui. Nyt hän kutsuu Kehasin ja sanoi, että kutsu se suunemilainen vaimo. Ja niin hän kutsuu vaimon ja tämä tulee ja hän sanoo, ota poikasi. Vaimo tulee ja lankeaa Elisan jalkojen juureen, kumartuu maahan, ottaa poikansa ja menee ulos. Se, mitä Herra puhui minulle silloin aamuyöllä, hän antoi minun ymmärtää, että tämän kaltaisia tekoja tulee tapahtumaan. Hedelmätä kohta tulee hedelmälliseksi. Jumala antaa lupauksen lapsesta. Ja että kuolleet tulevat heräämään. En tiedä, kuinka sinun uskosi riittää uskomaan, että näin voi käydä ja näin tapahtuu, mutta minä uskon 100-prosenttisella varmuudella, että Jumalan sana on aamen ja totinen. Ja kaikki, mitä täällä lupauksen sanassa on jo kirjoitettu meille opiksi, on tapahtuma viimeistäkin piirtoa myöten. Ja me iloitsemme siitä. Mitä sitten? Se tiedät, että kuolleita herätettiin useampiakin Raamatussa. Esimerkiksi Eliaahan herätti kuolleen kanssa. Muistatko sen? Hän on siellä, Jumala lähettää hänet Sarfatin lesken luo ja sieltä hän sitten lopulta lähtee. Hän tulee sinne, tai oikeastaan Keritin puralta hän lähtee, tulee Sarfatin lesken luokse. Jumala lähettää hänet ja hän huutaa vaimolle siellä, joka sitä keräilee puita, tuo minulle vähän vettä astiassa juodakseni. Kun hän sitten menee hakemaan, huutaa hän vielä, että tuo mulle vielä palanen leipää kädessäsi. Mutta mitä vaimo sanoo? Niin totta kuin Herra sinun Jumalasi elää, ei minulla ole leipäkakkuakaan. Ei ole mitään, vaan ainoastaan kohdallinen jauhoja ruukussa ja vähän öljyä astiassa. Ja kun nämä sitten kerään pari puuta, mä menen ja leivon itselleni ja pojalleni syödäksemme ja sitten kuollaksemme. Leski vaimolla oli yksi poika. Eli se sanoi hänelle, että älä pelkää, mene ja tee niin kuin olet sanonut, mutta leivo ensin minulle pieni kaltieni ja tuo se sitten minulle ja leivas sitten itsellesi. Ja sana sanoi, että tapahtui niin, että jauhot ei loppunut. Ruukko oli aina täynnä jauhoja ja sitä riitti, öljyä ei puuttunut astiasta siihen päivään saakka, jona Herra sitten antoi 100 uudelleen maan päälle. Kiitos Jumalalle. Mutta sitten sanotaan jakeessa 17 ensimmäinen kuningasten kirja. Ja sieltä 17. luku. Sen jälkeen talon emännän poika sairastui. Tämä poika, jotka olivat juuri yhdessä selvinneet hengissä tiukasta tilanteesta. Ja hänen tautinsa kävi hyvin kovaksi niin, että hänessä ei ollut enää henkeäkään. Silloin vaimo sanoi Elialle, että mitä minulla on tekemistä sinun kanssasi, Jumalan mies. Sinä olet tullut minun luokseni saattamaan minun pahat tekoni muistoon ja tuottamaan kuolema minun pojalleni. Elia ikään kuin tuli yksä syylliseksi. Mitä sä oot tehnyt? Mitä sä oot toiminut näin? Mutta hän sanoo, anna poikasi minulle. Ja hän ottaa tämän sylistä hänet ja vie hänet sinne yliskammioon, jossa hän asuu ja panee hänet myöskin sinne vuoteellensa. Ja hän huutaa Herraa. Kuinka monesti rakas sä oot huutanut Herraa
hädän hetkellä. On pitänyt huutaa Jumalalta apua. Herra, kuuletko sinä, oletko sinä, kuuletko sinä minua? Se saattaa se huuto olla hyvin tuskassa. Se saattaa olla hyvin kipeä se asia, minkä vuoksi sä huudat Herran puoleen. Eikä varmastikaan vähiten silloin, kun perheen ainut poika on kuollut. Mä tiedän, että tälläkin hetkellä on sun elämässä suru. Ja sä murehdit sitä, että sinun poikasi on tästä maailmasta lähtenyt. Mutta tiedätkö, että Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Sä murehdit tapaa, miten hän lähti. Sen jälkeen, kun meillä elämä loppuu täällä, niin meillä ei ole enää mitään korjailtavaa, ei lisättävää, ei tehtävää. Armon aika päättyy siihen hetkeen, kun meistä lähtee henki. Sen jälkeen, siihen mennessä kaikki on tehty. Kaikki rukoukset on rukoiltu. Jos olet rukoillut jonkun puolesta ja Jumala ottaa hänet kotiin, silloin hänen puolesta rukoilu loppuu siihen. Mitä me voidaan tehdä? Kiitos tuosta ihmisestä. Ei voi enää rukoilla hänen puolestaan. Minä en ainakaan löydä Raamatusta vainajien puolesta rukousta. Vaikka se olisi kuinka rakas ihminen meille ollut tai sun perheessä, me voimme ainoastaan kääntyä sitten kiittämään tuosta ihmisestä, tuosta henkilöstä. Herra, minun Jumalani, oletko tehnyt niin pahoin tätä leskeä kohtaan, jonka vieraana minä olen, että olet surmannut hänen poikansa? Miten olet, Herra, näin toiminut? Sitten hän ojentautuu pojan yli. Ja tässä kertaa sanotaan, että 3 kertaa hän ojentautuu pojan yli ja huutaa, Herra, ja sanoo, Herra, minun Jumalani, anna tämän pojan sielu tulla häneen takaisin. Amen. Eli Jumalan palvelija, vilpitön sydämeltään palveleva palvelija, huutaa Jumalan puoleen, niin Jumala ei voi olla vastaamatta. Ja hän vastaa, ja Herra kuuli Eliaa, ja pojan sielu tuli hänen takaisin, ja hän virkosi henkiin. No sinä varmaan muistat myöskin, kun Jeesus kulkee siellä nainen kaupungissa, ja siellä onkin hautaissaattueen meneillään. Me tiedetään myöskin se, että juutalaisessa kulttuurissa ei pidetä, niin kuin Suomessa pidetään siellä niin sanotuissa ruumishuoneilla, vainajaa pitkänkin aikaa. Mutta siellä se tapa oli niin, että saman vuorokauden aikana piti pitää hautajaiset. Ja nainissa oli myöskin poika kuollut ja äiti ainokasta poikansa suree ja Jeesus tulee siihen hautajaissaattueen keskelle ja pysäyttää tämän kokonaan ja sanoi sille äitille, että älä itke. Äiti, älä itke. No se varmaan hämmästytti se koko porukka, että mitäs tämä mies, että tämä paljon puhuttu ja kohistu mies nyt tulee tähän ja tekee tällaisen teon, että pysäyttää tämän hautaussaattueen. Mutta niin vain kävi, että Herra sanoi tuolle pojalle, nouse. Nouse. Ja poika nousi elävänä. Ne on muutamia asioita, mitä puhun ja mitä on tapahtunut ja muitakin kuolleet tämän ylösnousemisia tässä elämässä on tapahtunut. On ollut muutaman päivän kuolleena tai just kuollut. Ja Jumala on herättänyt hänet henkeen. Jeesuksen nimessä hän on herännyt henkeen. No, eli ottaa tämän pojan, vie hänet äidin luo sieltä yliskammiosta alas huoneeseen, antaa hänen äidille ja Elia sanoo, katso poikasi elää. Mitä tapahtuu? Vaimo sanoi Elialle, nyt minä tiedän, että sinä olet Jumalan mies ja että Herra on sinun sana sinun suussasi on tosi, että Herran sana sinun suussasi on tosi. Amen. Ei vaan näitä. Kuitenkin uskon ja luotan rakas siihen, että meidän täytyy pureutua tähän Jumalan sanan totuuteen, janota tätä koko sydämestämme itse kunkin. Jokaisen meistä. Janoa Jumalan sanan totuutta elämääsi. Kasva tästä sanasta uskossasi. Koska tämä sana on ainut, mikä voi meitä ravita. Että meidän sydän, sielu ja mieli ravittuu Jumalan sanan totuudesta. Ja kun me tutkitaan sanaa ja syödään tätä sanaa, niin voidaan olla varmoja siitä, että me saadaan nähdä niitä ihmeitä, mitä tapahtuu, mitä sanassa sanotaan.
niitä ihmeitä, mitä täällä tapahtuu. Mä en kuitenkaan sano, että meidän pitää juosta ihmeiden perässä, josta katsomaan, mitä tuolla täällä siellä tapahtuu. Se on Jumalan teko ihan kaikkisesti ja kunnia hänen nimellensä kaikesta siitä, mitä hän tekee. Mutta sen sanon vaan, minkä on Herralta ymmärryksen saanut, että hän tulee ilmestymään monella tavalla. Varmaan juurikin näissä ajoissa, missä me eletään, Herra haluaa antaa meille rohkaisua, jaksaa eteenpäin, että hän on ja hän auttaa ja hän elää ja hän vaikuttaa meidän elämässä. Hän on hän, joka vaikuttaa. Hän on elävä pyhä Jumala. Hän on Herra Sattai, hän on Shalom Herra, hän on rauhan Jumala. Hän on Herra Sebaot, Sattai, joukkojen Jumala. Hän on Jumala, minä olen Jumala. Hän on Ehjä, minä olen Jumala, oli, on ja tulee. Hän on Jumala, joka elää. Kuinka monta muuta Jumalaa on maailmassa, joka voi pelastaa, antaa syntiä anteeksi ja vapauttaa meidät kuoleman ja perkeleen vallasta? Minä en ainakaan ketään muuta tunne kuin yhden ainoan Herran Sebaotin, joka tällä tavalla voi antaa meille pojassansa kaikki synnit anteeksi. Ja muista rakas, että ei ole muuta tietä. Ei kertakaikkisesti ole muuta tietä. Ei ole sinulla eikä minulla muuta tietä. Meidän täytyy nöyrtyä Kristuksen, Jeesuksen nimessä ja hänen jalkojensa juureen tunnustamaan, että mä tarvin Jeesus sinua. Ja mä tunnustan, että mä oon syntinen ihminen ja mä haluan tunnustaa ja tehdä parannuksen. Tahdon tehdä totta sun edessäsi niin, että mä olisin eräänä päivänä sun edessäsi kelvollinen. Että minäkin saisin kuulla sanat, että hyvä sinä, hyvä ja uskollinen palvelijatar ja palvelija. Jeesuksen nimessä. Aikaa, ei me tiedäkään, onko sitä aikaa tässä on itse kullakaan, puhumattakaan siitä, kuinka paljon aikaa on ennen kuin meidän Herramme tulee. Mutta varmaa on se, että päivä tulee, jolloin meidän vaellus päättyy. Ja siksi mä sanon sulle, rakas, että älä viivytä sitä ratkaisun tekoa. Ratkaisu on se, että sinä tulet ja sanot, että vaikka sinä et kykene, sä oot monta kertaa yrittänyt, ei tämä kestä aina, vaan sä lankeat uudelleen ja uudelleen. Niin sinä tulet Herran eteen, sanot, että Herra, auta minua, huuda sinäkin Jumalan puoleen. Huuda, Herra armahtaa ja auttaa. Hän on täynnä armoa ja totuutta. Ja hän tekee sen sun ja mun tähden, sillä hän rakastaa meitä. Hän rakastaa, vaikka ei varmasti me ole rakkautta ansaittu. Mutta se onkin ansaitsematonta rakkautta, mitä hän osoittaa meitä kohtaan. Hallelujaa. Vielä on pelastuksen päivä. Nyt on sen päivä, jonka Herra on luonut. Sinun päiväsi voi olla juuri tänään, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mä en tässä sinulle julista syntiä anteeksi, koska mä en kuule sun niitä tunnustavan. Jotenka mä sanon sulle, että mene jonkun uskovan luo ja mene ja sano, että mä haluan jättää elämäni Jeesukselle. Mene. Ota yhteyttä johonkin, jos sulla on vahva etsikko siellä sydämellä. Ja sä saat kuulla omin korvin, kun oot tunnustanut syntisi, että sinun syntisi sinulle julistetaan anteeksi. Sen tähden minä en voi tästä kameran kautta sitä sun elämässä tehdä. Mutta etsi uskovat. Niitä on sun paikkakunnalla ihan varmasti. Jeesuksen nimessä kiitetään siitä, että sinä olet, elät ja vaikutat nyt ja aina ja iankaikkisesta iankaikkiseen. Amen.